Moro. Kaikilla meillä ihmisillä on jotain pelkoja. Jollain on vähän ehkä pienempiä pelkoja, joillain on suurempia pelkoja ja joillain on ehkä vähän epänormaalimpia pelkoja tai vähän ihmisten mielestä oudoimpia pelkoja, joillain on taas tavallisten tallajien pelkoja, eli ihmisten mielestä normaalia pelkoja. Jos te haluatte tietää, mitä mä pelkään, niin jatkakaa tämän videon katsomista. Ihan ensimmäiseksi mä pelkään esimerkiksi pimeätä. Mä oon ihan pienestä asti pelännyt pimeätä ja tietyt asiat on johtanut toisiin, eli mulla on tullut traumoja ihmisistä. Ja on niin just silloin ollut pimeät, kun mulla on tullut traumat ihmisistä, niin jotenkin se pimeä pelko tuo sen esille. Ja toinen on se, että isompana nyt tälleen, kun mä oon kasvanut, niin mä oon katsonut tosi paljon kauhuleffoja, mä rakastan kauhuleffoja yli kaiken, mutta samaan mä pelkään niitä. Ja jotenkin, kun aina kauhuleffoissa on tosi pimeätä ja aina kaikki, kun ihmiset nukkuu, niin tapahtuu jotain pahaa, niin mä oon alkanut itse pelkää pimeätä tosi paljon sen takia, niin kuin tälleen vanhempana. Ja sit just kun tietyt asiat on tehnyt mulle traumoja ja just niin kuin kaikki tää on johtunut pimeästä. Et sen takia mä nukun aina telkkari päällä ja mä en uskaltaisi todellakaan missään nimessä uskaltaisi nukkua pimeässä. Menettäminen. Tää on aika peruspelko. Ihmiset pelkää menettää toisia ja mä pelkään yli kaiken menettää tärkeitä henkilöitä mulle varsinkin. Mä oon menettänyt elämäni aikana monta ihmistä. Jotkut on kuollut, jotkut on vaan häipynyt mun elämästä, hiipunut hiljaa pois ja eikä enää oo täällä jostain syystä. Joten mä pelkään menettämistä erittäin paljon. Varsinkin just rakkaiden ihmistä. Esimerkiksi mun perheen menettämistä, mun tosi hyvien ystävien menettämistä. Ne on niinku ne suurimmat pelot. Ja mä oikeesti, suurimmat menettämisen aiheet, että jos mä menetän mun perheen tai jos mä menetän mun ystävät, niin niinku ei mulla ole mitään järkeä enää elää. Kuolema. Se on vielä yleisempi pelko. Et tosi moni pelkää kuolemaa. Ja mun mielestä se on jännä asia siinä, että siis joo, mä oon aina pelännyt kuolemaa. Ja mitä enemmän mä oon kasvanut, sitä enemmän mä pelkään sitä, koska mä tiedän, että mä tajun sen, että kaikki kuolee joskus, se tulee joskus vielä se kuolema munkin kohdalle. Ja mun mielestä on jännä asia se, että tavallaan mä haluan kuolla, koska mulla on asiat oikeasti tosi huonosti, tai no monien mielestä hyvin, mutta edelleenkään ei pidä vertailla ihmisiä, mutta silleen, jos miettii, että mun elämä oikeasti ei ole ikinä ollut ruusuilla tanssimista, eikä varmaan ikinä tule olemaankaan, en ainakaan, tai en tiedä, mä toivon, että on, mutta en tiedä. Ja mut sit samalla mä kumminkin pelkään sitä kuolemaa, koska mä pelkään mitä tapahtuu, kun me kuollaan. Onko kaikki ihan pimeätä, pääsääkö me taivaan, seurataanko me helvettiin. Yleensä mä kiroilen mun videoissa, mut kun sen nimi on Helvetti tuolla alhaalla, kaikki varmaan tietää. Vai mitä niin kun tapahtuu, kun me kuollaan. Se on oikeesti mun mielestä tosi pelottavaa. Ja vielä pelottavampaa se, kun ei yhtään tiedä milloin ihminen kuolee. Rakastaminen. Se on yksi, mitä mä pelkään myös tosi paljon. Tai oikeastaan ei rakastaminen, mut rakastua ihmiseen. Mä en pelkää rakastaa mun läheisiä, mutta mä pelkään rakastua ihmiseen. Koska mulla on niinku rakkaus ei tuonut mulle mitään hyvää, tai siis mulla on vaan huonoja kokemuksia niinku rakkaudesta. Ja mä pelkään sitä, että kun mä rakastun ihmiseen, mitä se taas pettää, jos se taas satuttaa. Mua on satutettu niin paljon ja niinku satutetaan edelleenkin, niin mä pelkään ihan tosi paljon sitä. Tää on oikeastaan fobia, eli niinku vahvempi sana pelosta. Eli emetofobia, minkä mä oon sanonut jo parissa videoissa. Eli siis sairaaloinen oksentamisen pelko. Ja mä pelkään sitä, siis oksentaminen on niin kauhean, että mä pelkään sitä yli kaiken. Niin kun mulla on joka päivä huono olo, koska mä pelkään sitä, että mä oksennan, niin mä niin rupean psyykkaa itteeni. Eli mä rupean miettimään sitä, että mitäs mä oksennan. Ja sit mulla on koko ajan tosi huono olo, ja mä oon silleen, että oh my god. Ja sit rupeaa ahistaa tosi paljon. Ja varsinkin, jos mä tiedän, että jollain mun läheisellä vaikka on ollut, tai jollain niinku kaverilla on oksennustauti ja mä oon ollut sen kanssa saman päivän, niin mä niinku menin ihan panikin, mä oon viikonaan silleen, mitäs mä oksennan. Ja tää kuulostaa varmaan monen mielestä tosi sairaalta, mut te voitte mennä lukemaan netistä emetofobiasta, ymmärrätte paremmin, ja jos teillä itse ois tää, niin te ymmärtäisitte, että se on oikeesti kauheata. Ja siis, jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin aika harvalla on emetofobia, esim. Mä tunnen tasan yhden, jolla on mun lisäksi. Korkean paikan kammo. Sekin on jänne juttu. Nimittäin mä tavallaan mä uskallan mennä korkealle, mutta mä pelkään. Siis mä pelkään nykyään korkeita paikkoja, mutta silti mä uskallan. Esim. Just lintsille. Mä pelkään, kun kingi menee tosi korkealle. Mä pelkään sitä yli kaiken, mutta silti mä uskallan mennä kingiin. Sama, että jos mä oon jossain kiipeilytelineen ja mä niinku pelkään kuollakseni, että mä tipahdan sieltä alas, koska se on niin korkea. Mutta silti mä menen sinne, koska mun mielestä se on hauskaa. Siis se on niin jännää, että pelkään jotain, mutta silti mä teen sen. Mulla on tosi paljon pelkoja. Ja puoletkaan. Mä en ehdi puoliakaan tässä kertoa, koska jos mä kertoisin kaikki mun pelot, niin tässä menisi monta tuntia. Mulla on nimittäin niin paljon pelkoja. Mutta tässä mä otan nää, mitkä on ehkä ne, mitä mä pelkään eniten, tai ehkä tärkeimmät asiat sanoa tai jotain. Pelkään Muumilaakson mörköä. Kaikki alkoi siitä, kun mä olin pieni. Halusin katsoa Muumilaakson tarinoita ohjelmaa.
Sieltä tuli sellainen liila, ökkimönkeinen mörkö, joka pelotteli kaikkia. Ja mä, ei vain jos kai mä oikeasti sitä pelkää. On ehkä ihmisten mielessä vähän outo pelko, mut vatsakipu. Ja se alkoi itse siitä, viime vuonna mä olin Kauniaisissa Hannan ja poikien kanssa ja mä olin mun energiajuoma syönyt tasan yhden nakin samana päivänä. Mä en tiedä, onko mä kofeiini yliherkkä vai mikä mua vaivaa. Ei, mutta joo, sit mä oltiin junassa ja yhtäkkiä mä huomasin, että mun vatsa on ihan sairaan kipeä. Me tultiin Kauniaisiin ja mä huomasin vaan sen, että vatsa menee kuralle ihan just. Mun piti äkkiä löytää vessa. No en nyt jaksa selittää kauhean yksityiskohtaisesti, mutta kumminkin mun vatsa meni siis täysin ihan sekaisin. Ja mulla ei varmaan ikinä mun elämässä vielä ollut niin kipeä vatsa. Ja mä rukoilin Jumalalle. Mä sanoin sille, että joko anna mun kuolla tai ota tää vatsakipu pois. Mulla oli varmaan puoli tuntia vatsakipeä. Mä olin kirjaston vessassa, itkin. Mä itkin oikeesti ihan hulluna. Ja kun mä nousin ylös sieltä lattiasta, niin lattia oli ihan märkä, koska mä olin hikoillut niin paljon. Mulla oli ollut niin kipeä vatsa. Ja oikeesti niin tää kuulostaa ihmisten mielestä niin tyhmältä. Mut siis vatsakipu, sen jälkeen mä alkanut pelkää niin paljon vatsakipua, koska se oli niin kauhea, kun oli niin kipeä vatsa. Mulla ei varmaan ikinä mun elämässä ollut niin kauhea vatsakipu. Ja oikeesti mä toivon vaan kuolemaan niin kauan, kun mun vatsa oli kipeä. Se oli jotain niin järkyttävää. Ja viimeisempänä, mutta ei vähäisempänä, mä pelkään humalaisia. Tääkin voi ihmisten mielestä kuulostaa tosi tyhmältä, koska yleensä pienenä pelkää humalaisia ja ite mä oon juonut. Siis joskus, olen juonut joskus alkoholia, niin tää voi kuulostaa tosi tyhmältä. Mut niinku mä en pelkää sille, jos jotain nuori tulee hörhöilemään mun luo, mut niinku joku vanha mies vaikka, joka oikeesti on joka päivä koko ajan on vetänyt jotain aineita tai jotain muuta. Mä pelkään oikeesti sellaisia, koska sä et ikinä tiedä, mitä vaarallisia ne voi olla, tai mitä vaarallisia ne on. Siis ne voi olla tosi vaarallisia, mulla on huonoja kokemuksia niistä, joita mä oikeesti pelkään niinku yli kaiket, jos mä oon jossain ulkona. Varsinkin jos on pimeätä ja mä kävelen yksin ja siellä tulee joku, joka vetänyt jotain aineita, tulee juttelemaan mulle, niin mä oon ihan se, että oh my god, milloin se vetää aseen esiin tai milloin se ottaa veitsen taskusta tai sit mä oon ihan sille, oh my god. Eli tässä oli nämä mun pelot. Voitte kommentoida alas, jos teillä on edes, jos pystytte samaistumaan edes yhteen näistä mun peloista, koska jotkut näistä on tosi tyypillisiä, jotkut taas ehkä ei niin tyypillisiä. Mun mielestä oli kiva jakaa teidän kanssanne mun pelkoja, koska jos jollain on vaikka näitä vähän erikoisempia, esim. Vatsakipupelko tai emetofobia tai jotain, niitä tiedätte, että ette ole tämän asian kanssa yksin, koska niin on mullakin. Mutta joo, tässä oli tämä video. Kiitos kun katsoitte videon. Jos tykkäsitte videosta, muistakaa antaa isot peukut, muistakaa tilaa mun kanava ja me nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Love you!